Matille. Laulatko Matille? Joo. Laulatko laivalaulun? Laiva. Laulatko? Laulatko laivalaulun? Karas. Matille. Matille laula laivalaulu, Jouko. Laulatko pussilaulun? Tai metrolaulun? Metro. Entäs ratikka? Rari. Ratikka kulkee asfaltilla. Hyvä. Entäs auto? Auto. Auto kulkee reitillä. Minnes Matti on Venla mennyt? Koneella. Minne se on mennyt koneella? Matkalle. Matkalle. Mitä Venla sulle kuuluu? Hyvältä. Hyvä kuuluu, kiva. Matille. Sanotko Matille, että hei hei? Vilkutatko? Hei hei. Annatko pusun vielä Matille? Anna sellainen lentosuukko. Ui, lentosuukko Matille. No niin, sanotaanko hei hei? Hei hei.